Meille Suomeen tulee maahanmuuttajia tosi erilaisista taustoista. Joillain on jo ennestään hyvä koulutus kotimaasta, jotkut kouluttautuu täällä, opettelee suomen kielen ja kokee aika nopeasti olevansa osa tätä yhteiskuntaa. Näistä maahanmuuttajista me ollaan koulutettu työelämäohjaajia, jotka haluaa vetää vertaisryhmiä sellaisille maahanmuuttajille, joiden työllistymispolku on ollut vähän kivikkoisempi. Vertaisryhmässä ryhmäläiset saavat tukea niin toisilta maahanmuuttajilta kuin ohjaajalta, joka itsekin on siis maahanmuuttajataustainen. Osallistujat voivat jakaa muiden kanssa ja omia kokemuksia ja omia haasteita työelämästä ja myöskin ehkä voivat rohkaista toisia päästä töihin, vaikka olisi tilanne semmoinen itse on työttömänä. Mun mielestä se on tosi hyvä kokemus ja he vertailevat ja osaavat kertoa keskustella toisen kanssa ja suomen kielellä kaikki ja myöskin näkevät, että on maahanmuuttajat, jotka ovat työllistyneet. Työelämäohjaajien vetämissä vertaisryhmissä pitkään pois työelämästä olleet maahanmuuttajat on saaneet vertaistukea, he on saaneet oppia suomalaisesta työelämästä, siitä miten töitä haetaan Suomesta, minkälaisia ammatteja Suomessa on ja minkälainen on suomalainen työkulttuuri. Mun mielestäni se on tosi loistava, kuinka hakee työjuttu ja sitten mä tiedän, että työpalkka ihan erilaisia, mä tiedän ja sitten kuinka mennään tai hakemaan töitä ja sitten CV, ihan tämä on tärkeä asia. Sitten haastattelu, miten voi mennä ihan työnantajalta ja sitten esittää, millainen mä olen. Otetyöhön ammatillisissa vertaisryhmissä pitkään pois työelämästä olleet maahanmuuttajat harjoittelevat suomenkielistä ammattisanastoa ja työelämän perustaitoja. Ammattivertaisryhmätoiminta on ryhmätapaamisten sarja, jossa on yleensä 2 työelämän ohjaajaa ja me yritetään vahvistaa työttömien maahanmuuttajien tietoja ja taitoja täällä Suomessa työllistymiseen liittyen. Minä olen ryhmässä. Siellä minä opin muuta asiaa. Me puhumme suomen kulttuuri ja työelämässä. Me puhumme myös oppi suomen kieli. Nyt minä tiedän, millainen on Suomen työelämä. Kouluttamamme työelämäohjaajat ovat kertoneet huomanneensa koulutuksen jälkeen, miten paljon he jo tiesivät, oppineensa tosi paljon uutta ja voimaantuneensa siitä kokemuksesta, että he voivat auttaa toisia tällä tiedolla ja kokemuksella, mitä heillä on. Oli uusi asia mulle se olla ohjaajana tässä roolissa, just työelämän ohjaajana ja jakaa omia kokemuksia. Ja myöskin oppinut siitä, että ihmisillä on kyllä erilaisia haasteita, mutta myöskin jos vaikka samat haasteet, erilaisia näkemyksiä tästä. Ja se on ehkä semmoinen yllätys mullekin. Joo. Haluaisin sanoa myöskin kyllä monikulttuurisuus, mitä mä oon kokenut tässä ryhmässä. Se ehkä vaikuttanut myöskin, että se laajentaa omia näkemyksiä. Koska minä haluan saada toisen ja kaulun, sen takia mä tulen, koska Suomessa feikiä on lautu on toisia ja ilman ammatti. Se on hyvä ryhmä ja minä ikävä todella. Maahanmuuttajien työllisyysmahdollisuukset, se on vaikea kysymys. Mä sanoisin, että jos jollakulla on riittävästi osaamista, erityisesti ammatillista osaamista, kielitaitoa ja kolmanneksi, jos hän osaa näyttää, mitä hän osaa, sitten on hyvät mahdollisuudet, mutta ilman kielitaitoa ja ilman ammatillista taitoa saattaa olla tosi pitkä matka. Ja mä uskon, että on paljon maahanmuuttajia, joilla tämä on aika turhauttava koko prosessi. Työnantajat ovat kertoneet, että monikulttuurisuuskoulutuksista on ollut tosi paljon hyötyä työyhteisön kehittämisessä. Työelämäohjaajia voidaankin käyttää työpaikalla myös kulttuurisen kohtaamisen
tukihenkilöinä. Niin, että työelämäohjaajakoulutusta pitäisi varmaan viedä suoraan työpaikoille ja tarjota se niin suomalaisille kuin myös maahanmuuttajille, jotta niin työpaikoilla minusta olisi hyvä, jos olisi sellainen periaate, että jokaisella työpaikalla omalla tavalla, eikä vain se periaate, että maassa maan tavalla. Jos niin suomalaiset kuin myös maahanmuuttajat yrittäisivät lähestyä samassa työpaikassa. Se koko työyhteisö hyötyisi tästä työpaikkaohjaajan toiminnasta. Siinä voisi tulla paljon avoimuutta, siinä voisi tulla paljon luottamusta myöskin esimiehen ja muihin työntekijöihin. Ja sitä kautta se työntekijä, maahanmuuttaja pääsisi vaikuttamaan niihin työelämän olosuhteisiin ja samalla tuntea itsensä, että hän on yksi porukasta, yksi henkilö, ketä kehittää sitä työelämää eteenpäin yhdessä muiden työntekijöiden kanssa. Monikulttuurisuusosaamisen kehittäminen työpaikalla parantaa myös työelämän vastaanottavuutta ja yhdenvertaisuuden kokemusta työpaikoilla.